Tervetuloa mukaan Pokemon Go Helsingin YouTube-kanavan pariin. Meikäläinen on Marstonlad ja mä toimin juontajana tässä videopätkässä. Vaikka kanavan nimi on Pokemon Go Helsinki, tänään loikataan rakkaan naapurin Vantaan puolelle ja fiilistellään Vantaan Twilight Cupin vaiheita. Meillä on ilo saada lähetykseen mukaan myös Pokemon Go Helsingin riveissä vaikuttava puuhamies Nikle, joka on ollut vahvasti mukana järkkäämässä Vantaan PvP-turnauksia ja ylipäänsä tiiviisti mukana Vantaan Pokemon Go-meiningeissä. Tervetuloa mukaan, Nikle. Kiitos, kiitos. Kiva päästä mukaan kommentoimaan. Mä olin tosiaan itse tuolla Twilight Cupissa Heurekassa mukana adminina ja puolueettoman tuomarin roolissa. Eli en itse ollut pelaamassa, mutta pääsin sitten sitäkin tarkemmalla silmällä ja korvalla vähän kuulostelemaan ja makustelemaan tunnelmaa. Ja täytyy sanoa, että teillä oli Nikle Vantaalla ihan mielettömän hyvä meininki teidän pelaajaporukalla. Joo. Tykkäsit turnauksesta? Se oli oikein hyvä, että neljättä kertaa nyt kokoonnuttiin samassa paikkaa ja suunnilleen samalla porukalla, mutta sieltä aina muutama uusi kasvo tuli esiin kanssa, että oli oikein hyvä tapahtuma tälläkin kertaa. Eli yhteensä 18 osallistujaa ja täytyy antaa siitä pointsit Heurekan tiederavintolalle, että olivat varanneet sieltä rauhallisen perimmäisen nurkkauksen kokonaan meidän pelaajaporukalle ja siellä saatiin kaikessa rauhassa sitten omien haettujen tarjoilujen kanssa nauttia tunnelmasta ja PvP-bätläyksestä. Mites teillä, Nikle, Vantaan pelaajaporukassa tähän PvP:hen on innostuttu? No sanotaan nyt vaihtelevasti, mutta aika mielenkiinnolla, että hyvin moni on niin kuin nimenomaan tullut katsomaan ja lähtenyt kokeilemaan, että mistä on kyse ja sitten kun on vaan uskaltanut lähteä mukaan, niin innostunut kyllä aika kovasti. Se oli tosi mukava huomata tuossa, kun itse haastattelin pelaajia, jotka osallistuivat tähän Vantaan Twilight Cupiin, niin yhtenä kysymyksenä mulla oli, että mikä PvP:ssä on parasta, niin tuli hyvinkin laidasta laitaan vastauksia, että moni nautti siitä, totta kai siitä taktisesta, analyyttisestä, strategisesta puolesta ja erilaisten tiimien suunnittelusta ja rakentamisesta, mutta yhtä lailla sitten oli näitä vähemmän kilpailullisia tekijöitä, mitä nostettiin esiin, että sosiaalisuus, uusien ihmisten tapaaminen ja yhdessäolo, hauskanpito, molemmat on tärkeässä roolissa tässä harrastuksessa. Kyllä joo, että se on siinä on monenlaista pelaajaa nimenomaan, että on kavereita, jotka haluavat tulla pelaamaan niin kuin toisten kavereiden kanssa ja toiset tulee sitten oikeasti enemmän voittamaan ja niin kuin, että on laidasta laitaan nimenomaan osallistujiakin, että hauskanpidosta ihan niin kuin semmoiseen voiton tahtoiseen pelaamiseen. Tuossa kyselin osallistujilta myös kysymyksenä, että jos olisi olemassa tämmöinen sivusto, minkä kautta pystyisi seuraamaan, mitä turnauksia Suomessa tai pääkaupunkiseudulla pelataan, niin olisivatko kiinnostuneita seuraamaan. Ja hyvin moni, sanotaan 8-90 sanoi, että olisi kiinnostavaa ja varsinkin tietysti se pääkaupunkiseutu kiinnostaa, mutta sitten muutama näitä ehkä vähän kilpailullisempia pelaajia sanoi, että jos jossain kauempana Suomessa olisi esimerkiksi 50 hengen turnaus, niin saattaisi hyvinkin lähteä sitten mukaan kokeilemaan. Kyllä joo, minä voisin laskea itteni mukaan semmoiseen porukkaan kanssa, että Turku tai Hämeenlinna ei ole liian kaukana semmoisen takia. Ja nyt jos meillä on kuulijoita ja katsojia, joita kiinnostaa myös yhtä lailla tämmöiset isot turnaukset, niiden järjestäminen tai osallistuminen, niin ei muuta kuin vaan yhteydenottoa meidän suuntaan, niin ruvetaan kimpassa juonimaan. Mä voisin, Nikle, kysyä sulta vähän asiantuntijanäkemystä, miten hyvän Twilight Cup-joukkueen runko rakentuu. Mä avasin tähän myös Gamepressin sivustolta Twilight Cup meta
infograafin? No siinä käytännössä näkee kyllä aika hyvin semmoisen, että jos vaikka jokaisesta slotista ottaa yhden, siellä on niin kuin Skuutenkki tosi vahva, Asumarilli ja sitten Venomotti. Toxic Rogue myös 4. sieltä niin kuin ylimmästä slotista, että siinä on käytännössä hyvä core tai meta tähän turnaukseen. Ja sitten jos mennään villikorttipuolelle, niin sieltä löytyy Sableye, mitä itse tykkäsin käyttää. Tai sitten ihan Quillfish, Tentacruel, kestävät tosi paljon osumaa, mutta lataavat hieman hitaammin charge-iskua. Eli tässäkin pelaajille, joilla ei ole tuntikausia aikaa paneutua aiheeseen, niin saa hyvin suuntaan antavaa käsitystä, mitkä otukset on hyviä mitäkin vastaan ihan simppelin kuvan avulla. Kyllä, siinä näkyy käytännössä metan muodostuminen jotakin jokaisesta slotista. Hienoa. Näistä tunnelmista päästäänkin sitten siirtymään itse asiaan, eli Vantaan Twilight Cupin osallistujien tiimeihin. Katsotaan, minkälaisilla hirviökuusikoilla Twilight Cupin osallistujat lähtivät Vantaalla liikkeelle. Minkälaisia huomioita, Nikle, täältä tiimeistä poimit? No sen huomaa heti, että siellä on niinku, tiedetään ainakin jonkun verran mikä on hyvä ja mikä ei. Että siellä on se semmoinen core todella monella niinku tiedossa tai valittuna. Esimerkiksi Asumaril Toxic Rogue. Ja sitten joku Venomot on noussut myös niinku aika viime tingassa semmoiseksi suosikiksi tosi monelle. Kun Toxic Roguea ja Asumarilia näkyy niin paljon joukkueissa, niin oliko nämä, Nikle, sun mielestä molemmat sellaisia Pokemoneja, että ehdottomasti kuuluukin kunnon Twilight Cup-tiimin koreen? Kyllä joo, että niistä saa käytännössä counterit toisilleen ja niin kuin itsenään on tosi vahva Pokemon muita vasta niin kuin heidän itsensä ulkopuolelta. Ja sitten sieltä löytyy Tyranitarta ja muun muassa mun käyttämää Tentacruelia muutama kappale. Ja Muk tai Alolan Muk, että jotain Poisonia, vahvaa Poisonia todella monella. Tyranitar oli mullekin sellainen yllätys, mitä ei ehkä alkuun tullut ajatelleeksi. Varmaan osittain siitä syystä, että nimenomaan se parempi versio oli SmackDown Tyranitar, jolla olisi tämä Community Day kivi-isku fast movina, ja niitä alle 1500 ei välttämättä ihan joka pelaajalta löydy bagista. Kyllä, ei niitä ole säästelty niin pieniä tämmöistä varten yli puolta vuotta. Joo, ei osaa ajatella niin kuin semmosia etukäteen. Kyllä. Ja näköjään yksi Grand Bulkin on tonne eksynyt mukaan mun ihan kestosuosikkeja ihan sieltä Game Boy-ajoilta, mutta ei ehkä tässä turnauksessa se kaikkein timottisin monni. Kyllä. Siellä näkyy olevan toinen Sableye mun omani lisäksi, että se oli yllättävän harvalla valikoitunut mukaan, vaikka onkin neutraalin hyvä tosi monia vastaan. Miten sä taisit itse sijoittua ylempään keskikastiin, niin miten sä arvioit omaa turnausta? No se meni sillä lailla ihan hyvin, että se oli sitten niinku loppua kohden vaan osittain tuuripeliä, että millä lähti pelaamaan toisen avaajaa vastaan ja käytännössä yritti ennakoida mitä sieltä tulee ja vastata siihen counterilla tai mahdollisella neutraalilla vastuksella, jonka taas sit vastustaja voi ikään kuin ennakoida vielä etukäteen ja ikään kuin vaihtaa sitten se aloittajan vielä kertaalleen. Että se on, niin kuin menee jo vähän niin kuin mindgamein puolelle, mutta käytännössä tuuripeliä aloittajan suhteen ja se ratkaisee aika paljon loppupeleissä. All right, sitten siirrytään tämän pätkän parhaaseen osioon, eli varsinaiseen videomateriaaliin PvP-bätläyksestä. Meillä kävi hyvä tuuri, että toinen finalisteista, Joppilo, oli tottunut ottamaan videokuvaa
omista matseistaan, niin saatiin tuolta Vantaan Twilight Cupin finaaliottelu ihmeteltäväksi. Ja tässä sen verran taustatetaan katsojille panoksia ennen finaaliottelua, että Tilhi oli tässä vaiheessa puhtaalla pelillä ja voitolla varmistaisi koko turnauksen voiton itselleen. Ja ottelulla sitten enää voittokaan tässä vaiheessa ei riittäisi koko turnauksen voittoon, mutta tietysti kilpailuhenkiselle pelaajalle niin joka ikinen matsi on voitettava. Eiköhän panna video käyntiin ja otetaan tässä meikäläisen ja Niklen asiantuntijakommentit Vantaan Twilight Cupin finaalista. Kyllä, antaa palaa. Joppilulta alkuun Toxicroak ja Tilhiltä suuntaan. Siinä oli pakkovaihto, kyllä. Ja yhtä nopeasti Joppilulla lähti Toxicroak vaihtoon Venomotin Psychic Tykin tieltä. Siinä näkee, että Tyranitar Rock-tyypin hyökkäyksillä tiputti Venomotin aivan saman tien kanveesiin. Kyllä. Siinä olisi voinut kyllä suojata. Meni läpi. Teki paljon damagea. Kyllä. Mahtoiko odottaa crunchia, joka ei oli? Mahdollisesti kyllä. No. Sitten lähtee Tilhiltä viimeinen monni ja tässä vaiheessa vielä molemmat kilvet käyttämättä, mikä on aika harvinaista, että viimeiseen otukseen tullessa on vielä molemmat kilvet jäljellä. Se voi olla toisaalta ihan hyväkin taktiikka. Katsotaan miten käy tällä kertaa. Siitä crunchilla Toxicroak pois ja nyt tulee viimeinen kilpi sieltä. Sitten taistellaan. Ei taida riittää. Kyllä Joppilo on sen verran edellä helteissä, että joo, eli ensimmäinen erä Joppilon nimiin. Mitäs tuosta ensimmäisestä osaottelusta Nikle poimit katsojia varten, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, mitä tuosta voi oppia? No siinä huomasi, että Joppilolla oli heti ensimmäisenä niin kuin etu. Siellä oli Toxicroak vastaan Skuntankki, joka on siis täysin Joppilon eduksi, että Toxicroak olisi voittanut siis täysin Skuntankin, jolloin se oli pakko vaihtaa pois. Sieltä tuli Venomotti, joka oli sitten paljon parempi Toxicroakia vastaan, mutta sitten Joppilo vaihtoi myös Toxicroakin pois suoraan Tyranittariin. Ja se oli aivan oikein molemmilta. Siinä olisi voinut periaatteessa Asumarillia vaihtaa niin kuin Tilhin puolelta heti ensimmäisessä vaihdossa, mutta ei tehnyt näin. Se olisi voinut ratkaista pelin ehkä toisella lailla. Eli aloitus ratkaisee paljon, jos siinä saa vastustajaa vastaan supertehokkaan otuksen, niin pakottaa vastustajan sitten tekemään ratkaisuja ja on itse siitä eteenpäin taistelussa niskan päällä. Kyllä, siinä tulee niin sanottu vaihtoetu itselleen, että jos pakottaa kaverin vaihtamaan johonkin muuhun, niin sitten pystyy reagoimaan sitten taas siihen vaihdettuun Pokemonin itse, että ikään kuin pääsee nimenomaan niskan päälle heti alusta. Ja sitten seuraava erä. Joppilo johtaa 1-0. Katsotaan miten tässä tokassa matsissa käy. Tällä kertaa Tyra ja Asumaril avauksessa. Tämä on täysin Asumarillin vietävissä, riippuen hieman kilpien käytöstä. Ainakin jo ihan pelkillä fast-hyökkäyksillä yli puolet Tyran helteistä tuli jo hotkastua ennen kuin ensimmäistä kilpeä käyty. Siinä vähän yllättäen ei suojattu, jonka takia hävisi. Sitten pelataan toisinpäin. Ja nyt tässä on taas Joppilolla vaihtoetu puolellaan, että pääsi valitsemaan oman monninsa Tilhiä vastaan. Ja jos Tilhi tässä vaihtaa, niin Joppilo pystyy sitten aina reagoimaan siihen. Kyllä. Siinä vaihdetaan kilpiä ja nyt Asumarilli vie.
eikä tarvitse tuhlata enää edes chargea tuohon tippupästeillä Tyra. Siellä oli Ice Beam valmiina Venomottia varten. Taisi olla aika pakkorako tuolle kilvelle. Kyllä, siellä oli kyllä energiaa tallessa sen verran, että tulee saman tien toinen. Sitten katsotaan, riittääkö Toxic Rock sulaa käytännössä tuohon Venomottiin, mutta riittääkö? Menee tiukille. Ai. Se oli sekuntipeli. Kyllä. Taisi se Bugbassi siinä just sen verran napata. Se on 3 tai 4 Venomotin normaalia iskua, niin Toxic Rock kuolee ihan niin täysistä nolliin. Mites tästä tokasta matsista, Nikle, minkälaisia ajatuksia herätti? Siinä oli käytännössä vähän niin kuin mirror matcheja, muutama kappale. Asumaril vastaa Tyranitar ja Tyranitar vastaa Asumaril pelasivat ristiin. Niissä olisi voinut käydä kummin vaan, mutta viimeinen taistelupari ratkaisi sitten käytännössä tämän pelin ihan siis tai käytännössä jo alle sekunnin eroilla. Eli tiukkaa on. Ja nyt voitot Joppilon ja Tilhin välillä 1-1 ja valmistaudutaan viimeiseen ratkaisevaan koitokseen. Ja se lähtee käyntiin tästä. No niin, siellä on ensimmäisiä mirror matcheja. Skunktankit vastakkain. Mihin tällainen mirror match sitten ratkeaa? Käytännössä kilpien käyttöön ja no voi mennä jopa niinkin tarkaksi kuin attack-iiveiden korkeus, että jos on 0 attack versus 15 attack, niin sekin voi ratkaista, jos noin muuten menee niin kuin iskujen vaihtamiseksi päittäin, että pikkasen enemmän kuin tekee aina vahinkoa, niin se voi ratkaista näissä peleissä. Ja nyt sitten vähän muiden finaalien vastaisesti, niin tähän matsiin kaikki kilvet käytettiin heti ensimmäiseen monnipariin. Kyllä, se menee yleensä näin, että jos kaveri käyttää, niin sunkin on pakko käyttää, jos on sama monni kyseessä. Siinä kuitenkin jäi muutama millihelttiä hän Skuntankille, joka tekee nyt Asumarilliin suoraan damagea noinkin paljon. Kyllä aika hyvän pätkän sai hotkastua ihan parilla fast movilla. Sitten taas vaihdetaan iskuja ja siinä on nyt varmaan Joppilon Asumarill hieman edellä, kuten näkyy. Tässä Joppilo sai valita omista monneistaan nyt, kun pakotti Tilhin laittamaan ensin oman asunsa kentälle, niin pystyi valitsemaan asun ja Nidoqueenin välillä, että kumman laittaa vastaan. Sehän on helppo valinta siinä kohtaa. Ja sitten lähtee viimeiset monnit. No niin, siinä Nidoqueen ottaa kyllä paljon damage. Sai kuitenkin ensimmäisenä Chargen, joka tappaa sen melkein täysistä. Kylmää kyytiä. Siinä olisi voinut käydä toisin kanssa, että siellä varmasti oli Charge melkein valmiina. Että sen kun olisi saanut valmiiksi ja iskettyä, niin se olisi ollut toisinpäin. Eli äärimmäisen tiukkaa Vantaan Twilight Cupissa ja finaalissa. Ja kolmannen ratkaisevan erän vei sitten kuitenkin Joppilo. Mites tähän kolmanteen otteluun, minkälaisia poimintoja Nikle teit? No tää oli yhtä lailla niin kuin ihan muutaman iskun eron voitto Joppilolle, että se olisi voinut kääntyä toisinkin päin. Et siinä pelattiin mirror matcheja 2 kappaletta ennen viimeistä paria, mikä oli Nidoqueen vastaan Venomotti. Ja Venomotti teki tosi paljon damagea joka iskulla, mutta se ei ihan riittänyt, kunnes sieltä tuli Charge Nidoqueenilta, joka sitten tappoi tosiaan Venomotin lähes täysistä ja ratkaisi sen näin päin. Eli näistä oikeastaan mistään 3 matsista ei semmoisia isompia taktisia virheitä näin jälkikäteenkään löydy. Kovaa peliä. Kyllä joo, että se oli niin kuin tosi lähellä, olisi voinut olla kumminpäin vaan.
käytännössä melkein joka matsissa. Että hyviä pelejä kaikki 3. Just näin. Tämän takiahan tätä PvP-bätläystä me innolla halutaan kaikki päästä kokemaan näissä turnauksissa. Mikäs sitten oli Twilight Cupin lopputulos Tilhin finaalitappion myötä? Peräti 4 pelaajaa oli tasoissa 4 voitolla tässä supertiukassa turneessa, joten voittajaa ratkottiin tiebreaker-pisteellä. Kun tiebreaker-pisteetkin olivat tasan Kilkiun ja Sonnin Sutin välillä, niin keskinäisen ottelun voittanut Sonnin Suti kruunattiin turnauksen voittajaksi. Onnittelut Sonnin Sutille kovasta suorituksesta. Otetaanpa loppuun vielä kurkistus tuleviin Silph Arena-turnauksiin pääkaupunkiseudulla. Ensi kuun teematurnaus on Tempest Cup, jossa sallitut hirviötyypit ovat Flying, Electric, Ice ja Ground. Sunnuntaina 17.3. on Vantaan Tempest Cup tuttuun tapaan Heurekan tiederavintolassa kello 15. Siellä on mahdollisuus päästä haastamaan muun muassa meikäläistä ja Nikleä. Varsinainen main event, eli Helsingin Tempest Cup, on sitten kuun viimeisenä päivänä GLHF:n tiloissa Runebergin kadulla keskustassa. Toivottavasti nähdään mahdollisimman moni teistäkin mukana näissä karkeloissa.